Tervetuloa tänne Ilves-jalkapallon viralliseen kuvakisa-arvontaan. Meillä oli Ilves-jalkapallon Facebook-sivuilla koko viime viikon ajan sellainen kuva kehissä, missä oli Ilves-pipo ja Ilves-huivi. Ja jakaneiden kesken arvotaan 3 kappaletta näitä molempia tuotteita. Jakajia oli yli 200 ja nytpä vedän hatusta niistä 3. Ensimmäinen Ilves Kaulahuivin ja Ilves Pipon voittaja on Perttu Koivumäki. Onnittelut! Jari Vainio on toinen onnekas voittaja. Onnea Jarille! Ja vielä 3. Seija Murto. Onnittelut! Pistäis hattu päähän. Ja vielä on yksi erikoispalkinto luvassa. Eli tuohon kuvaan tuli aivan mahtava kommentti Katri Rosvallilta. Ja Katrille lähtee seuraavan kommentin ansiosta myöskin Ilves Kaulahuivi ja Ilves Pipo. Haluaisin nää pukinkonttiin lapselleni. Hänestä on tullut isi. Monennen sukupolven ilvesläinen, jonka poika juo ipapullosta ja syö ipatuttia. Ite on ekoja minnejä. Ja olin Matti Helinin mehujuoksuplikka vanhaan kunnon aikaan. Katri Rosvallille myös palkinto siis. Kiitoksia.